Ja sitten elävä kuva on tullut semmoiseksi, johon mä uskon paljon. Neste oli liiketoiminnassa ainutlaatuista on Suomessa se tietenkin, että me ollaan se ainoa iso öljyjalostaja täällä, tai ainoa öljyjalostaja. Toinen ainutlaatuinen piirre on se, että me tehdään niin paljon uusiutuvia polttoaineita, mikä on ainutlaatuista myöskin öljyteollisuuden sisällä. Me pyritään siihen, että meillä on eri kanavia, joita kautta tätä positiivista kokemusta voitaisiin jakaa. Siihen käytetään ihan normaalia perinteisiä viestinnän välineitä, mutta sitten yhä enemmän erilaisia verkkomedian ratkaisuja. Ja sitten elävä kuva on tullut semmoiseksi, johon mä uskon paljon. No tuollaiset yritysesittelyvideot on tietysti tehtävä vähän huolellisemmin ja perusteellisemmin. Samaten tietenkin markkinointimateriaali, siis ihan selvä mainonta tai joku tuoteesittelylanseeraus. Mutta sitten me tehdään hyvin paljon sisäiseen käyttöön erityisesti semmoista kevyempää. Ja tapahtumista, joita meillä on, vaikka strategiaan liittyviä asioita, strategiajulkistustapahtumia tai strategian selittäviä tapahtumia. Tai sitten tämmöisiä, puhuisiko vaikka tsemppivideoista, sen tyyppisistä, joissa joku teema, joka meillä nostetaan tärkeäksi, niin sitä lähdetään ajamaan eteenpäin koko organisaatiossa ja käytetään siinä sitten videoa hyväksi. Mä toivoisin, että se voisi olla sellaista esimerkiksi, että me päästäisiin esittämään asiakkaiden kokemuksia siitä, minkälaista on käyttää meidän tuotteita. Mutta se ei ole ihan helppo ratkaisu kyllä löytää sellaisia hyviä tapoja tehdä se oikein, mutta se on se haave, mikä tällä hetkellä on. Me voidaan tietysti itse kertoa myöskin vaikkapa meidän hyvän tutkimustyön tuloksista. No kyllä, siellä ehkä nimenomaan tämä verkon monipuolisempi käyttö on tullut esille. Meillä on osittain siinä estettä tällä hetkellä meidän oman verkkosaitin alustan vähän vanhanaikaisuudessa. Ja siitä on projekti menossa juuri, että me uudistetaan sitä, joka mahdollistaa sitten paremman mobiilikäytön esimerkiksi. Ja sitten vähän sekä markkinoinnin että viestinnän tarpeisiin erilaisten nykyaikaisempien menetelmien käytön kuin mitä siinä tällä hetkellä on mahdollista. No kyllähän me ilmaiseksi jaetaan kaikki se tieto, mitä tällä yhtiöllä oikeastaan on jaettavaksi tällä hetkellä, mutta ehkä se, mihin toivoisi ehkä ihmisten kiinnittävän enemmän huomiota, niin on sitten myöskin polttoaineiden, jotka on siis meidän päätuotteita, niin polttoaineiden laatuun liittyvät asiat. Siihen, että niillä on silloin eroa, että minkä vuoden ajan polttoainetta käyttää kulloinkin. Myöskin se, että eri yhtiöiden polttoaineissa on eroja. Ja me tietysti uskotaan olevamme ja tiedämme olevamme laatujohtaja, jolloin me haluttaisiin sitä puolta tuoda esille. Mä uskon, että esimiesviestinnässä sillä videolla on tärkeä rooli. Ja erityisesti silloin, kun esimiesviestinnässä puhutaan siitä, että toimitusjohtaja haluaa jonkun asian sellaisena, kun hän haluaa sen kertoa, niin haluaa koko organisaatiolle, siis sisäisessä käytössä. Mutta kyllä myöskin asiakkaille ja miksei vaikka sijoittajille. Aika paljon me onlineina jaetaan myöskin meidän tämmöisiä tapahtumia, on ne sitten meidän tiedotustilaisuuksia tai vaikka Capital Markets Day-tyyppisiä, siis sijoittajille tarkoitettuja tilaisuuksia, niin ne on sitten myöskin onlineissa saman tien jaossa ja myöhemmin katsottavina nauhoitteina. Se on tärkeää, että niistä se tieto lähtee, ei suodatettuna, vaan on mahdollista tarkistaa se myöskin aivan sellaisena kuin se on esitetty.